Laskuja on, me syötetään mistään. Me liike jatkuu vain kun laskut täyttää. Liike jatkuu vain kun laskut täyttää. Kasarimusiikka on niin 2003. Ai hei kulta, saatiinkin oikein kivoja kuvia. Hyvä juttu, katso tänne! Tadaa! Aikamoinen säkki luomulannoitetta. Mitä? Candice, nyt kuvat ovat maassa. Ehkä ne on vielä täällä! Niin joo, tää on nähty aika monta kertaa. Mut tällä kertaa mä voin vaikka päällivartiksi, että tää on Phineas Ferb Robot ja Pirataitelta. Niin Candice, meillähän todellakin on Phineas ja Ferb robotit takapihalla.